No niin, katsotaanpas vähän mitä täällä Oulun liikkeellä oikein nyt tapahtuu. Eli valikoiman uudistus käynnissä. Luovutaan kaikesta turhemmasta tavarasta, selkeytetään valikoimaa. Tarvittavat tuotteet löytyy helposti esiltä, eikä tarvitse penkoa ja miettiä, että on miljoonaa erilaista merkkiä samasta tuotekategoriasta. Lattioihin odotellaan uutta mattoa ja tästä vanhat asiakkaat huomaakin, että kassa on vaihtanut paikkaa ja väliseinä on lähtenyt tästä, niin on saatu tällaista avaruutta tähän. Mutta voitaisiin seuraavaksi nyt kasata tähän tämmönen esittelypöytä heti pääaulan, niin tulee siistin näköinen ja saa tuotteet siististi esille. Ruvetaanpas kasailemaan. No niin, siihenpä se nousi tämä meidän esittelytaso. Pisti siihen nyt vaan jotakin, mitä sattuu tässä varastossa olleen lamppua, että laitetaan siihen sitten uusinta uutta esille, kun kuorma tulee. Tästäpä se jatkuu tämä Oulu-projekti. No niin, täällähän on taas tapahtunut pientä muutosta. Siinä on tämä meidän kassaama näytepöytä. Dimluxin 500-wattinen Extreme Series. Tätä lamppua kyllä voitaisiin katsoa tarkemmin sitten myöhemmin. Ja tämähän tulee mulla luultavasti ihan käyttöön tässä liikkeellä, kun saadaan nuo meidän kasvit sille mallille. Ruukuille on ilmestynyt hylly tänne. Ne on nyt siellä hyvin. Varmaan se suurin muutos, niin meille on tullut koko lattiamatto tänne. Vielä puuttuu käytävämatot. Ne on tilattu ja laitetaan sitten lattiaan, kun ne tänne Ouluun asti löytää. Bionovaa ollaan pistetty tilaukseen. Isompi setti, koko tämä hylly. Tullaan omistamaan nyt sitten Bionovan lannoitteille, niin sitä löytyy vastasuudessa sitten reilusti valikoimasta. Tästä tämä liike alkaa muodostua. Alkaa näyttää jo ihan hyvältä. Pientä järkkäilyä vielä ja täällähän meillä on nämä kasvit odottaa ja tämä meidän showroom on nyt vähän ei niin showroom, kun ollut tämä remontti, niin tänne on joutunut nostelemaan vähän tavaraa tieltä, mutta täällähän nämä odottaa pääsyä sitten lopullisiin järjestelmiinsä. Tämä remontti tässä nyt on vähän vienyt aikaa tosiaan, niin ei ole näitäkään ehditty vielä siirtää, mutta laitoin minä ne tämmösiin isompiin kuutioihin. Sieltähän alkaa jo juurtakin näkymään. En tiedä näkyykö kameralle. Ne kyllä noissa pärjää vielä vaikka viikon kaksikin, että laitetaan tämä liike nyt ensin tip-top kuntoon, niin ei ole enää paljosta kiinni, niin on tämä liikkeen puoli niin sanotusti viimeisen päälle. Eiköhän me tässä, jos ei seuraavalla, niin viimeistään sitä seuraavalla videolla ruveta laittamaan nuo kasvit sitten niihin ihan oikeisiin järjestelmiinsä ja päästään siinä pääasiassa sitten eteneen. Palataan asiaan. Morjesta!